25 on ihan superketterät yhdistelmävaunut, missä on hyvän kokoiset foam-täyteiset renkaat, eli kulkee monipuolisesti eri maastoissa. Näissä on tosi paljon yhden käden toimintoja. Työntöaisa säätyy eri asentoihin yhdellä kädellä ja kasautki onnistuu käden käänteessä. Foxin vaunukoppa on tosi tilava ja ton kantokahvan saa helposti siirrettyä edestä pois. Kuomuhan täällä on ihan super pitkä ja sieltä löytyy myöskin kurkistus- tai tuuletusluukkua. Tuuletusta pääsee aukaisemaan myöskin vaunukopan alaosasta. Foxeihin tullut lisävarusteena korotusadapterit, minkä avulla vaunukoppaa saadaan nostettua 10 senttiä korkeammalle. Eli muokkaantuu loistavasti eri mittaisille käyttäjille. Tämä vaunukopan runkokehikko toimii myöhemmin myöskin ratasistuimena. Eli about puolen vuoden korvilla, kun vauva rupeaa istumaan, niin nämä koppakankaat irrotetaan ja tilalle vaihdetaan sitten ratasistuinkankaat. Eli kehikossa kantokahva muuttuu turvakaareksi ja kuomut on prikulleen samat. Ratasistuin on kuppipenkkityyppinen, eli selkänoja ja jalkaosa säätyy yhtenä settinä. Puhutaan siis myös ergonomisesta istuimesta. Istuinosa saa käännettyä kumpaan suuntaan tahansa ja kuomua sekä jalkatukea saa molempia kasvatettua.